5, 4, 3, 2, 1. Oikein täys 200. Oikein täys 200. Vasen täys ja yli pikkunypy pitkä oikein täys miinus kirraa sumppuun 5. Oikein täys yli nypyn ja vasen täys miinus. Ja pikkunyppy, yli pikkunyppy vasen täys 150. Ylös. Yli nypy oikein täys miinus sumppu. Vasen täys 7. Ja yli hypy oikein täys miinus pitkänä. 250. Nyppy täys 150. Vasen nopea risteys sumppu. 3. Vasen täys 250. Nyppy jatkuu lyhyt vasen täys miinus tarkasti 5. Vaseri plus 3. Huomio oikein nopea miinus. Ylinypyn 100. Vasen täys miinus. Ja ylinypyn lyhyt oikein täys. Ja vaseri pidä. Huomio 2. Oikein nopea. Jatkuu oikein täys 5. Ylinypy oikein täys miinus 5. Vaseri plus ylinypyn 100. Vase eri ylinypyn ja oikein täys miinus 7. Huomio vasen nopee, pidä tarkasti ylinypyn. Ja oikein hidas 2. Ylinypyn vasen eri 7. Lyhyt vasen täys miinus ja oikein täys ja nyppy vasen laita täys 3. Oikein eri leikkaa 5. Pitkä vasen eri aukee vähän ylinypyn. Ja oikein täys 5. Ylinypy vasen eri plus 3. Oikein nopee. Ja nyppy täys 3. Lyhyt vasen eri plus leikkaa 3. Kaksiosainen pitkä oikein eri ylinypyn 7. Ylinypy vasen täys 7. Ylinypy pitkä vasen täys miinus aukee vähän vettä sisällä. Ja lopussa nyppy täys, jatkuu vasen täys 2. Oikein nopee sumppu. Ja vasen täys ja ylinypy pitkä oikein eri, lopussa rytky. Ja vasen eri. Heti huomio nyppy. Ja oikein hidas. Ja pitkä vasen nopee miinus. Ja oikein täys 7. Ylinypy oikein täys ja pitkä vasen eri. Ja ylinypy oikein eri miinus. 150. Vasen nopee. Ja ylinypy pirun pitkä oikein eri miinus kirraa. Ja pitkä vasen täys miinus lopussa ylinypyn 3. Oikein eri miinus. Joo. Tää oikein eri. Joo. Ja oikein eri miinus. Jatkuu oikein eri. Ja vasen täys 7. Lyhyt vasen jatkuu vasen nopee. Ja vasen täys 5. Nyppy vasella täys. Ja oikein täys miinus 100. Yli nyppy vasen täys miinus tarkasti 5. Oikein eri ylös. Ja nyppy täys 5. Lyhyt vasen täys 150. Oikein nopea risteys asfaltille. Ja pitkä nyppy täys 600. Pitkä oikein täys miinus, pidä 7. Huomio sikaani oikeasta laijasta. Vasen hidas. Ja oikein vasen nopee 3. Pirun pitkä vasen täys 150. Ja nyppy täys 500. Huomio sikaani vasemmasta laijasta.
oikea vasen nopea ja oikea täys 150. Eli nypyn pirun pitkä oikea täys 300. Ja vasen hidas takavino. Jatkuu vasen täys 7. Oikea täys ylinypy 5. Oikea nopea 3 assulle. Lyhyt vasen ja oikea eri. Eli nypy vasen hidas. Ja kaksiosainen pitkä oikea eri 2. Oikea nopea miinus. Ja vasen eri miinus. Sumppu 7 suoraksi. Huomio lyhyt oikea pidä. Heti vasen hidas. Ja lyhyt oikea. Jatkuu oikea hidas. Ja vasen nopea. Ja nyppy täys 3. Vasen eri miinus ja oikea täys. Ja yli nypy vasen täys 3. Oikea eri miinus pidää. Ja vasen nopea plus. Lopussa tilaa 150. Yli nypy oikea täys miinus 7. Nyppy täys 100. Vasen täys miinus 150. Oikea eri miinus 100. Ja nyppy täys 3. Vasen eri ylös ja nyppy täys 5. Oikea nopea risteys. Ja nyppy täys 150. Vasen täys miinus 5. Vasen eri plus 150. Eli nypy oikea täys miinus maali. Jatkuu pikku nyppy ja oikea eri miinus. Oli semmonen aloitus tää rulli. Kun tuli niin tuo sekaani mentyä vähän hiljaa. Niin oli. Eka. Ja sit